Salatut elämät. Siimore. 7.9. alkaen. Maanantaina. Jere Serkku tekee vaikutuksen. Jirin Jere Serkku ilmestyy Pihlajakadulle. Hän ja Jiri aikovat avata Moosen sisar kahvilan Tallinnaan. Linda saa kuitenkin selville, ettei Jerellä ole pelkästään puhtaita jauhoja bussissa. Eevaan Jere tekee aivan toisenlaisen vaikutuksen kuin Lindaan. Susun ja Mikin muutto Pihlajakadulle ei suju ihan pehmeästi, sillä Ismo heittäytyy hankalaksi. Lisäksi pari pääsee todistamaan Evan ja Lindan riitaa, jonka yhteydessä Iri saa tietää Lindan skeittailleen Karin kanssa. Kari on skeittaillut jonkun muunkin kanssa, vaan ei muista kenen. Lasse alkaa Severin autokouluopettajaksi, mutta opetus ei ihan vastaa Severin vaatimuksia. Viola ja Mira kohtaavat ostarilla oudon hiipparin. Aaro ja Dalian suhde näyttää tulleen päätökseen. Salatut elämät Siimoressa poikkeuksellisesti. Maanantaina 7.9. Maanantaina siis. Jere tekee vaikutuksen. Kyllä.